Tässä Hansat.fi-sivustolla myytäviä uusia kompostorilämmittimiä. Tässä on Biolanin talouskompostorin tyhjennysluukku, johon me ollaan integroitu lämmitysvastus 75 wattia. Lämmitysvastus kompostorin sisäpuolella aikaan saa sen, että lämpö hohkaa alhaalta ylöspäin, sulattaa jäätyneen kompostorin ja jatkuvasti käytettynä ylläpitää kompostointia ja bakteerit pysyy toiminnassa ja kompostorin lämpötila on noin 35–40 astetta, jolloin kompostointi on tehokasta ja kompostori ei pääse täyttymään talven kylvinä kuukausina. Vastaavasti Kekkilän 230 litraisen kompostiin löytyy vastaava, jossa lämmitin on 65 wattia kannen alareunassa ja se hohkaa sieltä ylöspäin ja edesauttaa kompostorin sulana pysymistä. www.hansat.fi